Terve kaikille ja hyvää huomenta. Mä kerron nyt vähän kuulumisia, kun en ole tupettanut vähän aikaa, niin 2 viikkoa sitten me aloitettiin poikien kanssa Boys Only Road Trip to Bajavan. Oktagonin Mark, itävaltalainen Markus, tanskalainen Sören, suomalainen Tommi, australialainen Miki, ainakin oli mukana. No joo, tämä porukka. Mentiin prätkillä sinne, katsottiin parit uudet ravintolat läpi, oltiin Talipapan Beach Barissa sitten. Siellä oli iso festivaali, satoja ihmisiä ja iso lava suoraan rannalla Bajavanin Boulevardin vieressä. Ja juhlat oli niin hyvät, että minä ja Markus jäätiin sinne vielä torstaihin asti lauantaista. Mentiin erääseen salaiseen resorttiin, niin me laittanut sen takia videota sieltä. Ja koska se oli Boys Only Trip, niin me halutaan myös pitää sen resortti salaisena. Ja sen jälkeen, mitä on tapahtunut, niin mä teen paljon tätä sukellusta, tai toisinaan paljonkin, mutta nyt en parin kuukauden sukeltanut. Ja kuitenkin niin mun sukellussa kamat on yleensä semmoisessa paikassa Dumac the Divers / Darwin Dive Cafe, mistä mä aina sieltä käyn sen omistajan kanssa Simonin kanssa sukeltamassa tai sitten jonkun Dive Masterin kanssa. Ja mä oon sukeltanut Simonin kanssa noin 60 kertaa yhdessä. Ja nyt valitettavasti sunnuntaina, nyt on perjantai, niin sunnuntai, lauantai sunnuntai vastaisena yöllä, niin tuli viestiä, että valitsi Simon on menehtynyt. Niin, se oli ollut sairaalassa viikon, tai muutaman päivän sairaalassa viikon kipienä kotonaan. Ja sitten sairaalassa oli joutunut hengityskoneeseen ja sitten sillä oli pettänyt elimistöstä ja menehtynyt aamulla 5 sunnuntaina. Niin kaikki ekspertit täällä on tosi järkyttynyt tästä, koska Simon oli vasta 53-vuotias. Ja tämä myös antaa muistutuksen meille kaikille, että kannattaa pitää huolta omasta terveydestä. Täällä Filippiinillä juhliessa ja ravintoloita kierrellessä, niin helposti unohtuu, että pitää olla välipäiviä myös. Ja kyllä se oli osa syynä varmasti tuokin siihen äkilliseen kuolemaan. Niin toisessa päivänä oli Simonin autojaiset, otin vapaapäivä siksi. Ja käytiin sanomassa viimeksi hyvästi hänelle ja sitten siellä oli filippiiniläiset tyyliset menot, eli laulu ja visajaksi. Ja sitten se on se krematorio siinä muistotilaisuuden yhteydessä siinä samassa rakennuksessa. Niin siellä ikkuna, mistä voi katsoa sitten viimeisen, kun hänet työnnetään tänne viimeiselle matkalle, niin kävin katsomassa, koska ei siinä siis näkyy pelkkä ruumis, ei näy niinkö sitä polttamista, mutta kävin katsomassa, koska me ei ollut nähnyt häntä niinkö parin viikkoa, enkä ollut nähnyt vielä, että miltä hän näyttää, niin piti sanoa viimeiset hyvästi hänelle siellä sitten ikkunan läpi. Niin hänellä oli jotain pieniä terveysongelmia, ei mitään vakavia. Mutta täällä on niin paljon ekspättejä menehtynyt, näitä vakiopaarissa kävijöitä viimeisen 2 vuoden aikana, että pitää laittaa itsekin korvan taakse, että pitää vähentää rajusti. Ja mitä muuta asiaa, niin iloinen loppukevennys, niin mulla on salainen projekti menossa, josta en voi kertoa vielä julkisesti, mutta se on tosi jännittävä itselle ja senkin takia on käynyt tuolla Bajavanin suunnissa muutaman kerran nyt.
ja olen lähdössä Manilaan nyt viikonloppuna tai ensi viikonloppuna tämän projektin takia. Ja toivottavasti kaikki menee hyvin siellä. Ja mä filmaan kaiken ja sitten luultavasti jossain vaiheessa laitan koko hommasta video, että näette, että mitä oikeasti, mistä mä puhun. Ja en tiedä, onko kukaan suomalainen ainakaan ollut tekemisissä tällaisen asioiden kanssa vielä täällä Filippiillä, mutta katsotaan, mitä tästä tulee ja toivotan parasta. Ja uutta videota pukkaa. Mä lähden tästä nyt kuvaamaan tuonne kaupunkiin. Katsotaan, mitä tulee vasta ja laitan teille sitten editoidun video siitä. Kiitos katsomisesta. Morjesta.